Kaikille niille, jotka ei vielä tiedä, mitä mä oikein teen työkseni, niin mä oon tosiaan töissä täällä Maikkarilla. Tähän mä tuun joka aamu tähän aulaan. Ja tällä läpyskällä sitten pääsen tänne sisään, koska ilman tätä täällä ei pysty kyllä kulkea oikeastaan yhtään mihinkään. Sitten ylös oman toimitukseen. Ja täällä mä tosiaan oon töissä joka päivä. Mä jään ihan just opintovapaalle ja lomalle, joten tänään on melkein mun vikapäivä. Joten mä ajattelin, että mä kuvaan teille My Day. Ja tää My Day on tosiaan mun eka, joten nyt mä vähän treenaan. Tässä mä otan siis aamukahvin, joka on siis ihan mastiettu joka aamu. Tuolla näkyy meidän uutistoimitus tuolla takana. Ja tässähän mä oon siis sitten itse asiassa siinä työpisteellä, jossa mä istun tosi usein ja tuolla on mun ihania kollegoja. Tässä mä menen maskiin, koska tänään on tärkeät kuvaukset. Maskissa on muuten yllättävän ihana istua, koska siinä saa ihan hetken hengähtää, koska sitten taas mennään ja aika kiireellä mennään. Okei, ja teille tuomaritkin jää nyt sitten lomalle, kesälomalle. Kesälomalle. Mekin on saata joskus lomaa. Todellakin. Ja me nähdään sitten syksyllä jälleen. Mun työpäivä oli siis tänään niin kiireinen, että jouduin poikkeuksellisesti ottamaan lounaan mukaan ja lukemaan vähän siinä samalla sitten sivistävää kirjallisuutta. Mulla oli just palaveri mun pomon kanssa ja nyt me mennään seuraavaksi kuvaamaan podcastia. Mun ikiommassa podcastissa on aivan ihania vieraita. Mä saan käyttää ihania mekkoja ja tässä me tosiaan kuvataan nyt viimeistä kuvausta ihanan asiantuntijan Sannan kanssa ja tässä on myös upea tuottajamme Krista. Ja me puhutaan parisuhteista ja tää podcast alkaa tosiaan sitten kesäkuussa. Muistakaa kuunnella. Podcast-kuvaukset on ohi ja siis aivan siitä tulee oikeasti ihan helmi. Ja nyt mä menen vielä edittiin, koska mulla on vielä yksi juttu kesken. Täällä me editoidaan kaikki meidän uutisjutut, ja tässä esimerkiksi valmistui yksi Huomenta Suomen insertti. Tässä on ihana Rauli Virtanen, joka oli 5 jälkeen ohjelmassa vieraana, ja satuin törmää hänen käytävällä. Tässä oli mun työpäivä, oli aivan ihanaa, mutta aika hektistä, kuten usein on. Ja nyt mä lähdin töistä, ja sitten mä itse asiassa satuin päätymään tänne, jossa mä näin vanhoja kollegoja. Ja sitten mä päädyin vielä koronan avajaisiin. Siellä oli upeat vieraat, ja siellä oli mahtavaa musiikkia. Kiva, kun jaksot katsoa mun My Dayn. Oli hauska päivä ja voin tehdä tällaisen joskus toistekin.